halusi heti, kun se Ani Simakin, kun se piti sitä huviteltaa. Siinä on ollut monenlaiset liikkeet oli meillä tässä. Se huviteltakin siinä, niin sehän maksoi 350 markkaa kuukaudessa vuokraa. Se sitten saunakamarissa asui eukkonsa kanssa. Ja se oli niin kauan, että se maksoi tämä tontti itse tuo joka on 30 siellä tuo Jennyn nimissä oleva tontti. Ja kun mä sillä panin, kun minun nimissä oli Kemijärvellä se talo, niin Jennyllä sanoi, että panehan sinä pitämään sitä liikettä niin se oli kokonaan eri homma. Jennyllä tuo. Mikä? Tuo kios, ei tuo baari. Vaikka se. Alismaa, siinä oli mukavia vehtiä. Mikä se oli se huvitel? No siinä oli kaiken näköinen semmoinenkin oli, jossa oli lentokoneita ja niistä kun painaa aina nappia, niin siitä putosi. Taulut oli niin kuin pyöri noin. Siinä on monenlaisia. Ja aina itselle valita siinä ja sitten se lähti pyörimään. Aina piti, jos se osui johonkin, niin sai jotakin karkkipussia. Kun se oli iltakausi. Semmoisia pommeja putosi. Niin just, ne jäi pystyyn vai? Niin, ne jäi pystyyn siihen tauluun. Se pyöri semmoinen aika laaja. Jokaisen kohdalla niin itsellä oli se taulu, niin se piti ennakoida sinne aina. Oli parempia ja huonompia palkintoja. Niin. Siinä on kaiken näköistä. Se on tuo saunakamarikin, niin se maksaa itseensä helkkari, kun siinähän se Ilpokin luki sitten niitä läksyjä, kun se voi kun mitkään muualla rauhatussa paikkaa, niin se oven kiinni ja siellä ylioppilaskirjoituksia, siellä se, no sitten kun siinä oli tuo osuuskassakin sitten jo yhden ajan siinä saunakamarissa. Oli se radio ja TV-korjaamo. Joo, siinä on vaikka. Ja niin, siinä pikkuisen. Sitten kun se oli niin raskas se siinä luki vielä kassa se, että se petti se lattia, se putosi saakeli se rahakassa. Siellä on paljon rahaa. Silloin oli kässi. Että kyllä tämä kaikessa koitettiin ottaa ne markat. Niin, perkele, niin tuonne yhtiölle kästi ääntä, kuinka... Ei ollut mitään gangstereita tuolla. Sillä että rakennus, ja kaikki rakennus oli ihan täynnä ihmisiä ja ei se mistään ollut, ettei ollut tarpeen nuoraa. Ja oikeasta töistä. Oikeasta töistä. Minäkin olen saanut tilipussi. Muistatko tilipussi, kun sain? Siinä oli semmoinen se tilipussi ennen. Se oli semmoinen kirkas tuommoinen. Niin, se oli. Ja siitä sitten kun repaasi, niin sieltä sai ottaa setelit ja kolikot. Minäkin olen saanut lennakalta, kun ei ollut vielä katsottu tilinumeroita mitään. Niin. Ei, Wärtsilästä. Joo. Joo, paksumpi. Samankokoisia ne bussit. Niin joo, paksu. Aina. Se oli 63, kun Kennedy murhattiin siellä ja Jenny oli sitten 2 viikkoa siellä hotellissa Helsingissä niin kurssilla ja lentokoneessa niin ilman ettei ne oli lentokone ja kaikki kyyti ja se Helsingissä oli Sellin kurssilla. Kun ei ollut muita lähtiä, kun minua olisi pitää lähteä, niin jos minä olisin lähtenyt, kaikki olisi siellä sekaisin. niin Jenny meni sinne ja se sai nauttia siellä. On siellä kuviakin tuolla Jennykin. Siinä Sellin kokouksessa. Niin sitten kun se tuli, niin olisi niin paha ilma, kun me lähdettiin, niin meillä oli se 70, se oli hyvä auto ja helvetti minua harmitti, kun mä myin sen. Korjasin, niin se oli niin lämmin ja pienruokainen ja mukava ajella, niin se, me oltiin koiran kanssa sitten vastassa Jennyä. Tuolla Pohjanpilti siellä, että lentokoneet, kun se ilmat. Niin eihän se päässytkään tulemaan sitten, oli semmoinen myrsky, niin se jäi kenniin sitten se kone, niin se tuli sieltä linja-autossa, niin me jouduttiin ylimääräisesti odottamaan toista tuntia siellä. Rolli oli minun kaverina sitten, että kyllä että saahan se Jennykin siellä oikein nauttia ilmaista hotellielämää ja sen kovan työn panttiin päälle täällä oli, niin se oli mukava virkistys Jennyllekin. On, ne hyviä. No kävihän se Penttikin se Sellin kurssi. Minä vaan koulun käymätön täällä koitin pärjätä yötä päivää, niin saatana töitä.
ei minua nukuttanut vain. Minäpä lähden käymään tuolla sinun röntällä tuolla. Joo, käytössä. Se on mukava, kun Niin, ihmisten kanssa saa oikein touhuta. Minä käyn vaihtaa kamppen, niin minä käyn itse tuolla. Teijä. Joo. On se monenlaista touhua. Minä kyllä koitin touhuta niin paljon kuin sain niillä varoilla, mutta kun ihan tyhjästä, kun kaikki velaksi piti. Oli se, kun silloin oli korko, rahan korkokin, oli 18 ja 20 prosenttia. Ihan oikein. Ja ajatella, kun mulla on monta sattaa tuhatta velkoa suunnan sen aikuista rahaa, kun se sitä löysi. Niin kyllä, mutta minä hoidin niitä asioita, että ne pankkimiehet luottiin, kun me kerran niin tuo tontti otettiin, tämä isompi tontti, joka tässä on tämäkin, niin kun se ei sopinut tuo selli toiminta, katossa, niin minun piti ostaa tämä tontti. Ja se maksoi sen aikuista rahaa, niin 474 000. Ja mulla ei ollut yhtään rahaa, kun mä läksin sinne. Oliko, koska tämä tapahtui? Minä vuonna? Se on 63. 63, joo. Ja ei 61. 61. 61. Joo, niin se sitten kun minä kysyin, että myymäänkö se tuo tontti, se on osuuskaupan nimissä tämä, se myös rakentanut, se rakentanut. Niin se johtaja sanoi, että se myyvää, mutta sille ei voiteta eikä hävitä. Se justiin maksetaan, vaihdetaan eli niin kuin pyydetään, mikä silloin on tullut maksamaan. No minä sanoin, että minä ostan sen ja minä läksin Kansallis-Osakepankkiin sitten johtajalta, että sanomaan se asia, minkälainen se on. Se antoi vekselin. Joo, ja pisti siihen sen 474 000. Ja sitten pani siihen, että oma vekseli. Se ensinnäkin se sanoi, että pistäpä tuohon nimi. Minä kirjoitin sen nimen ja sen alle kirjoitti sitten se johtaja, että oma vekseli. Ja minä tulin sitten sieltä ja mulla oli kauppakirjat taskussa ja maksetut oli. Minä sanoin Jennylle, että minä ostin tuon tontin tuossa, että nyt sovitaan tuossa tuohon. Millä rahoilla sinä? Minun pitää tehdä rahaa aina silloin, kun tarvitaan. Ja ajatella sitten 3 kuukauden päästä, kun se oli vekseli. Niin se 3 kuukauden päästä lankesi sitten, ja eihän mulla ollut rahaa sitten lyhentää sitä ollenkaan. Niin minulla oli sen verran, minä sanoin, että minä en pysty lyhentämään yhtään muuta, kun mä olisin korot maksanut. Niin se pankinjohtaja sanoi, että ei se haittaa mitään. Joo, että kyllä se sopii siinä. No minähän maksoin korot ja uusin taas samanlainen vekseli, se uusittiin taas 3 kuukautta. Niin Jennyn kanssa oltiin vielä yhdessä siinä. Niin se sanoi siinä, kun saatiin tämä asia sitten uusittua tämä vekseli, niin eikö täällä olisi aikaa, niin olisi lähty tuonne yläkertaan, otettaisiin vähän palasta. Se oli syönnin aika, niin se asui siinä se pankinjohtaja, niin se oli laittanut sinne ruuan meille ja me syötiin säännöllinen ja veksel uusittiin säännöllä ilman rahaa. Tämmöinen luotto on kyllä säännöllä toimitus. Että nuo pankittiin luotti tuo. Ja se saa sitten maksettua sen. Niin, kunhan maksoi aina sääteli asiat. Oi. Ja silloin katossa, kun se on semmoinen, että Kemijokea yläkösti, kun ostin noita maita. Helekka, niin on ranta-asukkaat ja maat omistajat, niin ne sai rahaa. Mutta sillähän mulla ei ollut rahaa, kato niin kuin kesänäkin maata ja sillä. Sekin maksoi niin kuin 10 000, oli se hinta, jonka Eino osti sitten siitä. Helvetti, mulle joku 10 000 kiinnitys oli tuohon Jennyn tonttiin. Ja sitä piti käyttää sitten niin kuin takkuuna, jos niin kuin osti lainaa. Aivan. Niin se piti olla sitten kiinnitystä ja joku tuommoinen takaaja siinä. Ja takaajatahan niitä ei saanut, eikä sinä pyytänyt. No kyllä minä pyysin, mutta eihän ne antaa sitä takkaista. Niin sillä piti, eihän minä pystynyt millään ostamaan maata siitä kesämökillä. Siihen rantajätölle sitten vesijätölle saaneet, että ei sitä tarvitse sanoa siinä, että huolimattomasti, että kun sitä ei ollut mulla rahaa silloin tuommoisiin muuta kuin
Niin, minä vaan keinottelin siihen onkipaikan. Ja nautin sitten, kyllä sitä nautettiin sitä, että saakeli se ei ollut. Siellä vietettiin niin monta yötä kalasta ja uitiin ja taas tultiin. Se virkisti kyllä. Kova työ oli täälläkin ja kaikki tuollainen, mutta kun sinne sai syksylläkin niin, että se oli jo jääriitteitä, niin hakattiin jääryt ja sinne uitiin. Ei muuta kuin suojelettiin ja uitiin saunasta. Ja sitten keväällä samalla lailla. Jäiden seassa uitiin. Ja koko kesä sitä uitiin. Ei, voi löytti kyllä sitä käytiin ja kun oli pikkusen tilaisuus. Siellä nauttimassa sitten saunan lämmityksessä ja uitiin ja kalastettiin ja syötiin kaloja. Ja tuommoista niin kovan työn ja tuommoisen, niin se virkisti, se on pakko tehdä tuommoinen. Niin on, se on. Niin. Eikö se ollut lääkärin määräämä mökki? Lääkärihän mulle määräsi, että minähän oli jo niin, että mulla oli vaikka minkälaista kipua rinnassa ja päivissä, niin minähän yksityislääkärin tuolla kävi monta kertaa siinä ja niin vastaanotolle. Eihän se löytänyt mitään, se antoi vaikka minkälaista lääkettä muuta, niin se löytänyt minkälaista vikkoa minun sydämestä. Niin se sanoi, että teille on se niin hyvä ja terve syvä, että se ei varmasti ole yhtä. Mutta syvän hermostot on kovalla työllä ja semmoisella, että se teidän pitää rentoutua kertaväkkiä ja nauttia sillä tavalla, että unohdatte kaikki tuommoisen vastuksekin. Ja silloin kun mä sain sen mökin, niin siellä rentouduttiin. Että kuinka isosta merkityksestä rentoutuminen on, kun liikaa rasittuu. Niin joo. Minä rasitun liikaa, että minä olisin vielä sekoittunut niissä asioissa, jos en mä päässyt tuon kesämökkiin. Ja tästä on 40 vuotta. Se maksoi itsensä se kesämökki mulle silloin. 40 vuotta aikaa nyt. Niin. Minä olin niin, oli yötä päivää kiinni. Asioihoidot oli siinä mielessä, että ei sitä unikasta tulla kaikki, eikä joutana ottamaan. Niin se pelasti. Se kesämökki pelasti siihen, että pysyi virkeänä. Joo, sanoiko se lääkäri, että pitää mökki rakentaa vai oliko se sinun? Joo, lääkäri minä sitten kävin, sillä minä sanoin, että kyllä se, että ei ole kipuja rinnassa ennen. No johan minä sanoin, että se on liian rasituksesta tullut. Joo, oikein mukava lääkäri. Se muuttui Ouluun sitten se lääkäri. Se oli sydänkirurgi oikeastaan semmoinen, joka piti yksityistä vastaanottaa sinne. Se oli vielä noin tuttu Luiro, joka oli Sellin miehiä, niin sen vaimo oli siinä siltä vastaanotto, semmoinen, se oli sairaanhoitaja, niin sen kauttahan minä pääsin sen lääkärin kanssa yhteyteen. Joo. Että siellä oli vähän semmoista sammua kierrettä, että sitä, mistä saa sitä milloin. Niin. Se on kumma, että kun minä kaavioin, minulta meni sekaisin tämä lukuhomma. Siinä mä tuon pohjakkaudella se on semmoinen Niin verkkokalavo. Niin, semmoinen kalavo, joka miljoonia asioita hoitaa se kalavo. Kaikki on täynnä. Mitä minä nyt puhun ja muuta, niin se siellä selvittää. Mutta enpä näe lukea tuosta, en saa selvittää, vaikka mä näen tuon kirjoituksen, niin minä en pysty lukemaan. Näetkö, jos se katsot? Kuin pieni lapsi. Joo. Joo, että... Jos on isompi teksti, niin näetkö se sitä? No, sitä ei voi selittää. Se on sitten pirullista, että kun näkee, mutta kun ei voi selittää, kato mitä se tarkoittaa. Joo. Se on kyllä ikävä. Niin kuin pieni lapsi on, kato samalla asteella se on mennyt rikki, kato se, vaikka ei se niin kovasti ollut se kaatuminen, niin, mutta kun se oli monta kertaa ennen jo kolvittu sammua päätä tätä. Ja kun se aina sattuna tähän. Joo. Niin se pikkusen pärräys kuulet teki niin tuommoisen, että se... Niin, sinä näet niitä mitä tässä on, mutta se pystyy... En minä saa selviä. Joo. Minä näen, että se on, mutta minä en sen pysty niitä lukemaan. Joo. Että tuommoiseksi. Ja eikä se tarvitse, kun se yksi säie voi olla irti sieltä. Niin joo. Vaikka kyllä
jonka luona minä kävin siinä keskussairaalassa. Pitikö sodassa piettää? Ei minun tarvinnut, ei niitä ollut kypärätä mullankaan. Minä olin sairauslaukukuljettajana siellä, niin ei siellä tarvinnut kypärätä. Ei ne antanut kyllä kypäriä, kun tarvittiin siellä eturyhmässä panna. Ei semmoisia, minä olin omissa kamppeissa muutenkin kaikki. Miten se muuten, kun mennään ihan niin kuin silloin, kun se olit ihan pieni lapsi, niin kuinka kaukaa sulla on niin ensimmäiset muistikuvat, että se muistat jotakin kotipuolta? Niin mikä? Niin, että ensimmäiset muistikuvat niin on kotipuolesta, että kun olit siellä kotona, niin minkä ikäinen olit? Ihan kuinka pieni lapsi olit silloin? Kuinka pienestä? Niin muistat, vanhimmat asiat. No, minä muistan katossa sen vapaussodan silloin, kun oltiin vielä Venäjän vallan aikuina. Minä muistan niitä asioita. Ja sitten katsot, kun se syttyi se sota, että Venäjällä tuli se vallankumous, se oli 17. Joo. No minä olin 7 vanha sitten ja sitten kun meillä kulki aina niitä reissumiehiä ja nehän piti minua ja kaikkia, kun minä olin 7 vanha. Nehän kiikutti ja pitivät sylistä, niin reissumiehet, semmoisia kulkumiehiä niitä paljon oli, että ne yöpyi meillä ja muuta. Ja yksi oli semmoinen Kalle Karhu nimeltään sitten. Se oli silloin 18 keväänä se oli. Niin se tällä laululla minua piti näin kiinni. Minun käsissä piti kiinni. Ja se näin kiikutti ja laulu, pomseli, se semmoinen pitkä laulu, kun se laului ja minua kiikutti. Isä vielä sanoi sitten, että kun me teki sillä tavalla, että niitä reissumiehiä sitten ostivat sitten ne taloisän sinne rintamalla, että kun ne niin isä sanoi sille, että ethän vaan myy itseäsi ja lähde sinne rintamaan. Se sanoi, että minun ei tarvitse sanoa Kalle Karhuksi, jos minä lähden sinne. Isälle sanoi sillä lailla. Ja minua kiikutti siinä. Niin se semmoinen iso mukava mies oli se ja nuori mies. Ja niin se lähti niin saarna seuraavana päivänä heti teki pesti Leppäsen isännän Kalle Variksen kanssa. Ja sen tuli itsensä sinne ja lähti sitten sinne Hatanpään pellolle Tampereella oli sitten se rintama siellä. Niin se lähti Valakosken puolelle siihen. Niin se kaatui ensimmäisenä päivänä. Oho. Ja se on Viitasaarella siellä, niin siellä Kivisen hauvalla siellä kirkon vieressä melkein. Siellä ja siellä on Kalle Karhun nimi siinä. Ja monen muu että tämmöisiä ja nuorempiakin asioita muistan sitten siinä. Niin ihan 5 vanhasta asti. Se oli siinä silloin kun Venäjältä tuli, kato, kun Suomihan oli silloin semmoinen juttu, että oli sitä kaikkia kasvatettiin viljaa, niin semmoisissa halameissa hakattiin mettä ja sitten poltettiin ne. Ja kaskinaurista ja kaskiruista ja kaikkia tuolla lailla, että se sitten kun poltettiin, niin edelleen vuotena kaadettiin ja syksyllä kun lehtiin sitten, niin se otettiin ne rangat pois siitä ja poltettiin sitten ne loput siinä ja siihen kylvettiin sitten ruis. Mutta sitten kun on semmoisia pakkasöitä sitten keväällä, että ne paleltui ne rukkit ja kaikki viljat ja muuta monta oli ja sitten tuli sitten se vallankumous. Venäjältä kun saatiin silloin vilja, niin eihän se niin aikana mitään, vaikka siellä Hallakin pani. Mutta sitten kun Halla pani ja Venäjältä on vallan, kun sieltä ei tullut yhtään mitään. Tietäähän se, kun se sota oli. Niin on niin. Niin. Sieltä ei tullut, niin silloin syötiin petäjätä. Silloin justiin 18 kevät se oli tiukkaa siinä. Kun saatiin semmoisia annoksia, kun ei ollut mistä ne myi niitä jauhoja, kun Venäjältä ei tullut, niin 250 grammaa oli sitten yksi kuukausi silloin keväällä, niin henkeä kohti kuukaudeksi. Me tuli 9-henkinen perhe. Niin sen saa laskea siitä, että paljonko on 250 grammaa, niin 9 ossaa. Mitä se oli? Vehnäjauhoja oli vielä. Joo.
kun ei ollut ruisjauhojakaan ne, kun ne piti ottaa sitä, mitä sattui olemaan. Niin, minun vanhin veli oli sitten, se oli jo aikuiseksi tulossa siinä. Se otti sen nyyrin sitten, 2,5 kiloa oli se, missä on Koko. se nosti minun ja sanoi, että tuolla sitä meidän perhe pitäisi kuukausi pärjätä. Joo, ja eihän sitä voinut muuta kuin äiti teki sitten semmoisia tillukoita, semmoisia vettä ja jauhoja siihen ja suolaa, tämän kokoisia tuolla ja pellin päällä ja käytti uunissa ja niitä sitten jaettiin itse kullakin, että se teki semmoiseksi tillukoiksi. No sen olisi kerralla syönyt sitten, jos siinä välissä. No sitten sokeri oli sitten tämmöinen pala. Niin on se pikkusen isompi kuin tämmöinen Isompi kuin sokeri. pala. Niin se kuukaudeksi annettiin sitten sitä sokeria. No kyllä liikaa sokeria työ. Minäkin panin sitten tulitikku askel kun tyhjeni. Semmoisen tulitikkuaskan, aivan niin kuin ohrajyvä, sen pieniksi panin sen kokonaan siinä ja panin semmoinen lasin oli sitten semmoinen rako siinä, niin kuin oli siihen panin tikut ja sen päällä oli sitten se tulitikkuaski ja se kuukausi. On se ollut erilainen. Että tämmöistä sitä muistaa niitä aikoja, kun että ei sitä nykyään nuorettiin, että minkälaista oikein ja sitä piti sitten, kaikkea piti kunnioittaa sitä vanhempia ihmisiä, kun piti yleensä kunnioittaa aina. Ja niin kuin siellä, kun vastaan tuli joku ihminen ja muuta, niin se piti tervehtiä sitä. Ja sitten kerran oli sitten semmoinen eläkkeellä oleva vanha opettaja, miesopettaja. Minäkin olin siinä kansakoulussa siinä, niin se tuli vastaan, se tuli usein vastaan, mutta sillä kun on semmoista uskontoa, että sitä ei voida mitenkään tervehtiä eikä muuta, niin minullakin oli semmoinen lippalakki, joka oli jo rikkinä eikä muuta, niin minä aina otin sen kiinni ja tervehin tällä tavalla, että niin se sanoi, että älkää te tehkö niin pakanamaisia temppuja. Se sanoi se, me pojat nyt kiusallaan me tervehtittiin sitä. Oli sekin uskovainen. Se on tämmöinen valkopartainen opettaja, joka joskus tuli vastaan siellä. Jo kertonut niistä kouluoloistakin, kun sä olit silloin, kun oli joku talavi, niin oli... Niin, se oli kanssa mihinkä jäi minun koulu sitten, niin se on semmoinen juttu, että jo minä olen monasti ajatellut, että kaikenlaisia niitä opettajia, katsossa, kun se oli niitä köyhiä ja silloin kun ei ollut koulupakkoa, niin se opettaja ei ollut missään vastuussa, vaikka se tuolla tavalla, että ne niin kuin ajoi pois sitä koulusta jonkun asian takia. Niin, mutta sitten seuraavana vuotena tuli koulupakko, että sitten niin kuin minun Elsa oli sitten minun sisko taas se nuori sisko, niin se kävi ainoa, joka kävi kansakoulun. Niin, ei ollut isä eikä äiti käynyt, eikä minun kaikki mitkään veljet. Minä kävin 2,5 vuotta sitä kansakoulua, mutta se loppui sitten siihen, että se oli kerta kaikkiaan ei ollut, mutta osa se joku antana vanha, jos se äiti olisi ollut oikein halukas, niin, mutta kun ei hommannut sitten, kun siis sitä kunnasta ei saanut, kun se sinne oli jättänyt anomuksen sitten ja että minulla housukangas, ja se ei olisi tehty paljon kunnalla eikä millään semmoista halapaa kangasta, jos se äiti olisi tehnyt ne housut. Niin minä kysyin sitten, kun mä tulin silloin, se on ollut se illalla se kokous, niin minä kysyin opettajahuoneeseen, menin ja kysyin, että myöntikö se johtokunta sitten niin mulle se housukangas. Niin se sanoi, että ei myöntänyt. Ihan kylmästi voi, se oli miesopettaja. Joo, ei sille voida mitään, että niin
minulta pääsi itkuun ja minun kylmetty kiveksyttiin, että ne oli oikein punaisena turvoksissa, niin mä sanoin, että minä en voi käydä tätä koulua, kun minulla ei ole vaatetta. No ei sille voi mitään. Joo, se sanoi vain sille. Joo, ja siihen minun koulukäynti loppui. Se oli minun ylioppilastodistus semmoinen. Niin koska se sait tuon päästötodistuksen? Kun aikaisemmin jo tapahtui semmoinen, että kun sitä ei sieltä koulusta ei saanut minkäänlaista ruokaa koskaan eikä mistään sieltä. Mä muistan, kun äiti teki sitten semmoisia isoja leipiä, hän oli tuonne. Se teki 2 voileipää, niin se oli noin pitkiä kumminkin ne voileipät. Ja kasseli sianlihaa rasvassa ne ja pani sitten niin jonkun niitä käristyslihoja niin sinne väliin ja sinne niin mistä se ei tullut semmoinen bakteeri sitten kadossa, niin minä sain ruokamyrkytyksen siellä sitten siitä, kun mä söin eväitä siellä ja saakeli kun se rupesi polttamaan ja minua yökkyytti ja tuli kummastakin reiästä allalta ja ylhäältä saatana housuun tuli ja minä juoksin sinne sitten kun se semmoinen vessa sitten, aika iso rakennus, ulkorakennus, toisessa kerroksessa, niin minä juoksin raputtiin sinne ja eihän se enää siellä, ne oli kaikki housussa. Ja jumalauta, kun minä siellä koitin puhistaa niitä sitten siellä, mutta eihän siellä voinut mitenkään muuta, kun minä järin sitten äitille viemisiä sitten, saatana paskaiset housut. Niitä ei saanut jättää niinkään, kun oli ainoat alushousut, ne oli äiti liinaset alusvaatteet housut. Ja siellä ne paskat meni samassa, missä mä läksykirjattiin. Että voi kurjuutta sitä on sitä köyhyyden läpi, kun On se vaan erilaista ollut silloin. että se on semmoista se elämä siihen aikaan, ja se ei ollut minulla yksinään, mutta se on melkein kaikissa niissä köyhiä mökkiä on vaikka kuinka paljon niitä siellä, niin kyllä se on sitten Sulla jäi se koulu kesken, mutta sinä sitten sait todistuksen kumminkin. Muuten minähän täällä 42 vanhana Kemijärvellä, siellä kävin kansakoulu ja minähän sain sitten, että mä pääsin, niin mulla on hyvä todistus tuolla. Niin niin se on 42 vanhana olin silloin. Niin minä sain nimityksen valtiolle. Minä olin sitten Verstalla esimiehenä ja mulla oli nimitys. Ja sitten lähdin tänne yksityisyrittäjän hommiin. Saateli, kun minua onnesti aina niin hyvästi, että kun minä lähdin sieltä pöllimetästäkin, niin aivan raattomana ja sinne minä ajattelin, että saatana minä ikäpäivänä tiedä tuota hommaa. Se oli, kun ei maksettukaan ole mitään muuta kuin sai yötäpäivää eikä vaatteita päälle niistä savottahommista. Niin ei karvalakkiakaan saanut päälle, niin kerran, mutta se oli aikaisempaa siinä jo niin sitten kun kansakoulusta 2 vuotta jälkeen, kun mä kansakoulusta pääsin. Minä olin lapsen piikana sitten, kun mä kansakoulusta, niin minä jouduin sitten niin Eivan lapsia hoitamaan sitten äiti hommas sinne. Ja minähän tein miehen työn perkele, kun minun piti. Siellä on monta, näitä 3, 4, mitä niitä oli niitä lapsia jo. Ja ihan pieniäkin oli siinä. Ja minä niitä hoidin sen kaverina ja minä joudun tekemään kaikkia ulkotyötä. Se mies oli Savotossa monta viikkoa aina reissussa ja se on hevosella siellä. Sitten kun se tuli käymään ja hakemassa evästä hevosella ja käymään, niin minä silloin pyhänä joudun ajamaan heinät ja puut sillä hevosella sitten niin kuin, ja minä en ollut kuin siinä 10 vanha, 11 vanha. Eikö, en minä ollut kuin 10 vanhana silloin. Justi. Niin saakeli, kun minä sitten keväälläkin, niin kun minun piti hakata sitten, minä ensin hakkasin sinne ne rangat sitten, kaasin koivuja sinne ja sitten panin sillä, että sitten kun tuli hevonen, sitten käy hakemassa niitä sillä hevosella ja niin tein, että minä ajoin
ne heinät ja puut sain sitten ajettua aina sitten, että se sai rauhassa olla siellä savotassa. Kyllä raskasta hommaa. Ja sitten keväällä, niin sitten kun minä joudun taas tekemään niin kuin puita niin kuin se pinnoon sinne mettään, että ne niin kuivi sitten vähän se niin kuin seuraava vuosi. Niin kuin minä joudun menemään niin aikaisin sitten se Eevanikin se patisti, että tämmöinen oikeassa ajoin sinne mettään. Minä en uskaltanut mennä, kato kun pimeä sitten, niin eihän mä uskaltanut sinne pimeäseen mettään mennä. Siinä on semmoinen riihi on siinä välillä, minkä eikä minun piti mennä sinne mettään. Sitten on siinä semmoinen noin 100 metrin päässä siellä, niin siellä on lähe ja sieltä piti vesikelekalla ottaa. Ensin ajoin vesi sen karjalle. Minun piti sieltä hakea vesi ja ruokavei kelekalla ajoin siellä. Ja siitä silloin keväällä sitä vesitietä meni sinne ja hakkasin sitten siellä. Niin aikaisin, että minä sen riihen nurkan takana outin niin kauan, että tuli vähän valoisaa, että uskoisin mennä sinne mettään. Ja samoin kun mä pois tulin sitä metästä, niin minun piti siinä outtoa vähän aikaa, että pimeän, että uskoisin mennä kotiin. Että tämmöistä se on maailma. Niin. Mikä se oli sulla kerran ollut sitä lakkia, niin eikö se itse tehnyt karvalakki puuttu? Niin? No sitten, katsotaan siitä pari vuotta, kun mä olin siellä lapsen piikana, mutta sitten kun mä sieltä tulin, sitten mä joudun taas sinne Pöllimettään Kylön syvämaalle. Ja Oliko tämä koskaan? Tämä oli joskus 10-luvulla, 20-luvulla. Sehän on, katsotaan niin, se on 23 vuosilukuuta jotain. Että mä olin siinä 4 vanhana. 14. Joo. Niin, 14 vanhana suunnilleen. 15 vanhana minä olin siinä, kun mä sen lapsen selvisin sieltä pois. Ja sitten ei ollut taas kamppeita, ei lakkiakaan pääse. Eikä saanut karvalakkia. Siellä oli yksi poika, joka oli ostanut uuden kakilaki, joka on niitä halvempia, jossa oli semmoinen tekokarva siinä. Se sanottiin kakilaki, musta. Oikein siellä. Minä ajattelin, että voi että kun saisi tuolla. No eihän isäkään tykännyt siitä, että tämä huivipässä on metässä, niin että pitäähän lapselle miehelle lakki. Sehän joutui tappamaan, kun ei muuta mahdollisuutta ollut, niin se tappoi kissa. Ja siitä teki lakia, mutta kun ei se ruuannut ollenkaan, siihen jäi sitä lippaa ja muuta, niin sehän rupesi märkänemään mun päässä. Ja kylän ohta oli sen talon nimi, missä oli se savotta miehiä paljon kortteeria ja semmoinen suuri pirtti ja siinä oli 10-20 miestä kortteeria. Lattia täällä on ukkoja. No minäkin tuonne lakiin niin kuin muuttiin ihmiset sinne seinälle, naulaan pisti siihen. Jonkun vuorokauden kun mä olin sitten siinä, viimeisen jälkeen niin ne hoksikin, mikä täällä oikein haisee. Minä arvasin sanomaan, kun Salloa otin sen lakin saatana, mä vein. Sen kummin en tuonut sisällä sitä lakkia, sitä pakkasessa oli sitten se lakki yötä. Ja se jäi sen lakin, pistin päähän taas ja taas läksin saatana markkoja hankkimaan. Monta kilometriä matkaa sinne työmaalle, sinne Kymön sydänmaa. Ja siellä on semmoisia pölliä tehtiin sitten, se aikuisia. Metrisiä ja 2 metrin sahattiin ja parkattiin niitä. Voi että. Kyllä se monasti muistuttaa mieleen säännää, että kyllä sitä on saakeli ollut kärsimystä tuossa elämässä. Sittenhän minä läksin sieltä. Minä olin jo sotaan vähän käynyt ja eikä vähän monta vuotta ollut, kun mä sotaan käynyt. Minä en monta vuotta ennen ollut sitten siellä Pöllimetässä. Minähän pakkasilma oli sitten semmoinen tuiskupakkainen ja minä jäytäsin oikein isoja petäjiä. Se kun ne justeerilla kaatuvat semmoisia isoja petäjiä ja karsivat siihen. Ja minä sitten Pekkelä
se kun piti ottaa puolipuhtaaksi kuori pois, niin se piti siltä lähteä. Minä jältiin siinä puoleen päivään asti silloin pian minä löin viimein kantoon pettele ja kirveä. Minulla ei sen kummempia työkaluja siellä ollut. Minä menin poikaan luokse, kun oli vähän matkan päässä. Minä sanoin, että jos tarvitset noita petkelettä ja kirves, niin se on kannonnassa, että minä en niitä tarvitse, minä sanoin poille. No hulluksi minä olet tullut. Minä olen, että minä olen tullut pöljäksi ihan saatana, että minä en niitä tarvitse, että minä menen lähteä elättämään jollakin muullakin. Ja ajoin hiihon samana päivänä sinne, melkein 2 työtäkin on siinä matkaa, sinne Yrjö Sannalle, kun mä kuulin, että siellä on sille semmoinen parakki virsta. Minä sanoin, että miten minä voisin korvata sitten, jos te ottaisia töihin, että minä en tarvitse mitään palkkoa, kun minä saan tehdä töitä, että mä tutustuisin vähän noin autohommiin. Että niin, se vähän aikaa miettiä. Se on jostakin Etelä-Suomesta, Helsingistä vai missä se. Se sanoi, että se oli yksinään siinä ollut, niin ja kylläpä minulle olisi sitten vähän kaveri, että kyllähän sä voitaisiin kokeilla tuossa. Niinhän se otti minut siihen töihin sitten. Niinhän minä sitten siinä, ja se vielä saunan kamari on sitten semmoinen pikkuinen sauna ja siinä kamari on niin kuin eteen ja siinä minä sitten koitin värjötellä sitten se talvipakkaset siinä ja kyllähän se oli kylmä talvi ja kummasta, että minä pysyn terveenä ja niin minä talven sitten kuitenkin opin niin paljon keväällä, niin siinä toukokuussa jo, niin minähän sain siinä ajettua sitten kortin jo, toukokuussa jo, henkilövalon kortin. Joo, ja minä olin sitten töissä siinä vielä, ja minä mihinkään kuellut tietokaan, että mihinkä pääsen, niin sitten yksi Liimattalan kylässä Souman yhtiön piirimies oli, sillä oli kuski siellä, mutta se jostakin syystä lähti pois siitä ja se oli kuullut, että sitten hakemaan minut. Ja tarjosi siinä, että jos lähdet ajamaan, niin minä sanoin, että kyllä minä lähden. Ja minä menin sitten Yrjön luokse ja sanoin, että minä lähden tuohon. Se sanoi, että älä lähde, että hän maksaa täyden palkan, vanhemman sentään palkan, kun jäät vaan töihin minulle. Eihän minä jäänyt millään. Minä sanoin, että kyllä minä lähden tuohon. Niin minä läksin se autoon sitten sinne ja Liimattalan Ponginkankaalla Liimattalan kylässä oli se piirimies ja siellä oli semmoinen maatalo, missä se asui siellä. Ja se oli Soumanen yhtiön vanerikoivuinen Soumanen vaneritehtaan miehiä se piirimies ja se tarvitsi sitten sillä auto, mutta se ei osannut ajaa, niin no minä pääsin siihen, se osti kaikki kamppeet mulle. Eihän mulla ollut kamppeitakaan saatana, mutta ne pihkaset ja likaiset vaatteet kaikki. Niin se osti kaikki alusvaatteista lähtien ja puku päälle ja rahattikaula ja henkilövanulla. En minä vaan syvähalavasta saanut, oli niin kova se syvä silti, mutta oli semmoinen muutos elämää. Minkä ikäinen sinä olit silloin? Mä olin silloin 30, kun mä olin sotalasta tullut 32. 34 oli silloin. Vuonna vai? Niin. Joo, 34. Niin, että jo minä 10 syntynyt olin ja se on 34. No sillä olit minun ikäinen silloin. Mitä? Se olit minun ikäinen silloin. Niin. Niin kuin nyt sinä. Niin. Joo. Niin minä siinä sitten niin sain semmoisen ja no sitten kun minä opetin sen ajamaan sen piirimiehen, niin se ei tarvinnut minua enää sitten. Niin se esitti sitten sillä tavalla, että miten se sopisi, jos ottaisi autoja ja minun tuli helvetti sitten niin saada auto sitten ja ei ollut rahaa eikä mitään. Niin, että ajaa heidän vanerikoivuja, niin kuin tein sitten. Joo, minähän sain sen auton Jyväskylässä, niin Letukka oli se auto, minkä mä
osti sitten ja sitten Kurikassa valmistettu peräkärryt oli siinä, niin se osti eri liikkeestä tuossa peräkärryt. Ja se oli 80 000 se auto ja 20 000 maksoi se peräkärry. Niin semmoinen velka oli pojalla niskassa siinä. Ja ei ollut mitään entistä kokemusta sitten, minkälaista se on tukiajo ja käsin vastaus oli vain. Ja siinä se vaan sitten piti lähteä opettelemaan. En minä muuten olisi saanut siinä, mutta se Souman yhtiön piirimies siinä tietysti siellä autoliikkeessä, niin se antoi semmoiset takaukset, että antoi siinä. Ja niinhän mä sain sitten. Kyllä se ensin tuntui aivan, että ei saakeli tästä tule mitään, kun ei tahtona saa. Se oli niin huonosti, se kaikki maksettiin niin huono palakka ja kaikki. Ja sitten lumityöt tuli heti vastukseksi. Luminen talvi eikä kaikki piti tiet pitää auki, mistä ajoi ja kaikenlaista kulua siinä. Ja kyllä sitä vain vastusten kautta voittoon saa sanoa. Mutta kyllä niin, minua ei koskaan, minä en suuttunut koskaan siellä silti, että jos vastusti. Kerran en mä muista sitten, me oltiin sitten jo aika hyvällä mallilla jo sitten me ajettiin Pihtiputtaa Ilosjoen kylällä oltiin kortteeria ja ajettiin tähän Löytänän järven päähän ajettiin vanerikoivuja sieltä niin, 2 tuurilla ajettiin se Kalle Jauhujainen, jonka mä opetin ajamaan, niin se oli jo sitten ajamassa. Niin, minä olin sitten niin kuin että se tuli niin kuin aamusella herättämään minua sitten. Minä olin nukkumassa yön ja se sitten eli niin, että se joutui lähtemään sitten aamusella ja minä joudun nukkumaan. Niin. Se oli niin päin. Ja kun minä katson sitä lasista sitten, kun se tie oli tuolla vähän mutka ja täällä on se talo. Se näkyy se tie tuossa, kun se meni ja semmoinen mutka vähän. Se siinä unitörreissään siinä, kun se joutui lähtemään heti, niin siinä oli aura mennyt sillä tavalla, että siinä oli ojan päälle vähän auron, niin se siinä oikasi sen verran, että saatana se ajoi siihen. Että se meni siihen puoleen ja se kaatui kuorma sinne. Eihän siinä mitään muuta. Siinä osaksi naurussa suu ja osaksi muuten niin oltiin. Niin. Ei, mutta siinä oli niin kuin 3 miestä, että semmoinen vänkäri oli sitten vielä. Niin 3 miehen kanssa helvetin isoja koivuja, ne kun piti sitä hangesta taas uudestaan lastata siihen autoon. Niin kyllä siinä olisi jo. Mutta ei ne siitä ollenkaan muuta kuin naurussa suin nostettiin autotielle ja ensin ne koivut kaikki pois siitä autossa ja sitten otettiin lapio ja se auto tielle ja taas uudestaan. Ja selvitettiin. Ei sitä tuommoisi epäkohtiin. Se oli pientä karossa se vastus, jos yksi kuormakaan. Että tämmöisessä sitä sai sitä semmoista pysyvää oppia elämään. No kyllä hyviä juttuja. Kyllä se on elämää kaikki. Tosi elämää. Kyllä ne vain jää mieleen. Mutta meillähän meni sitten niin hyvästi, että kun minähän sain niin hyvän urakan sitten siellä Vesannolla taas, niin silloin kun ei ollut paljon näitä kuorma-autoja semmoisia, mitkä pysty ajamaan niin kuin minullakin olisi. Niin minä se tuli Suolahti-yhtiön piirimies hakemaan Suonenjoelta minua sitten, kun se oli kuullut, missä minä olen, niin urakan tekoon siellä. Kun Pohjanmaalta olivat käynyt urakan tekoon, se oli vaatineet niin paljon siinä, kun se oli semmoinen aika iso mäki, mikä oli siellä. Ja Pohjanmaalla ne ei ollut osannut oikeastaan vielä opetella siihen mäkikuormaan, että miten se
kuorma nostetaan mäestä ylös, niin se minä sain niin hyvän, se oli 24 markkaa, kun se oli kappale, muistaakseni. Mutta niitä raha-arvoja, kun ei muista, miten ne oikein sopeutuu nykyään. Niin se niin sitten minä sanoin, että se ensinnäkin siinä ja sitten yksi mies, joka työntää, kun se on semmoinen tyvyys on, niin se oli jätetty siihen, että sitä ei ollut katkaistuna. Niin se oli 11 ja 12 metrisiä on ne koivut, niin ensinnäkin. Ja sitten voi olla 2 metriäkin semmoinen tyvyys, joka voi löytyä merkki siihen, että tuosta. Ja se piti samaa rahaa siihen. Niin minä sanoin, että se pitää katkaista tuo poikki. Että se pitää yksi mies täällä olla niin kuin vänkerinä sillä tavalla ja katkoja ne tyvyaukset poikki. Niin hän ei suostu siinä ja minähän sain semmoisen urakan siinä, että minä sain sen auton maksettua saakeli kokonaan. Sitten siinä, että kun on semmoisia päiviä, että koko kuukausi varttunut yhtenä päivänä voi hankkia siihen. Ja kun minä sain auton maksettua sitten, niin minä ajattelin, että helkkari minulla ei ollut oikeastaan, kun minä poikamiehenä olin, niin minä ajattelin, että se on niin raskasta minusta se homma, niin minä hommasin sitten ja ajoin ja siellä Viitasaarella vielä ajoin yhdellä vuokralla linja-auton pyysin siellä ja siellä oli semmoinen katsastusinsinööri silloin. Joo, se onnesti se kortin saatu ja minähän sitten läksin taas ajamaan Jyväskylän linjaa. Minä nousin jatkuvasti. Mulla on aina semmoinen hyvä tuuri silloin, että minä sain aina mitä minä rupesin miettimään, niin minä sain sen. Että semmoista se oikein kun on semmoinen, että ei kukaan neuvo eikä kukaan jelepaa. Se on itse neuvolla kaikkiin pärjättävä. Niin ja siinä kun menee tällä lailla uutista ja elämää kokonaan, niin kyllä se, no niin kuin tännekin läksi säätänä ihan kylmiltä. Ei ollut rahaa, ei tullut ruokaa, mutta kun ei ollut nälkäkään. Saa sanoa melkein niin kuin se Vihta Hassinen, kun siellä on niitä reissumiehiä silloin, niin se oli vielä äidin sukulainen ja se oli semmoinen viheltäjä ja semmoinen musiikkimies, että kun se semmoinen mynninki, joka on semmoisessa tupakkamyynnissä. Se kun pisti sen ja se kun alkoi soittaa saarnaa Maikin polkkeja ja kaikki ja purukuriparssia sillä. Ja sitten kun se vihelti, niin se oli kuin 100 kieli, kun se lirkutteli, mutta kun ihan reissumiehenä siellä vaan. Ja se kerronnut sitten siinä, ja hän tuli usein, niin sitten tuli se oven pieleen seiso ensinnä heti siinä. Kuukausi ei ole ruokaa, ei ole rahaa, mutta kun ei ole nälkäkään, kun se oli kellolla saanut 2 kilometrin päässä syötyä siellä. Se oli niin tyytyväinen heti sitten siinä, kun se tuli sinne. Näin humoristisia miehiä voi olla, katsottu, ei ruokaa, ei ole rahaa, mutta kun ei ole nälkäkään. No siitähän nauruksella se meni heti sitten siinä ja se tuli. Se on niin kuin ruokaa, olisi saanut aina kuin tuommoisia sanansutkauksia. Lämmitäkö se tänään saunaa? Meinaatko se käydä vai? Niin. Juovatko sä saunaa? Me jos lämmität, niin voisi sitä käydä. No minä käyn panemassa, vaikka siellä on puut valmiina. Kello on vasta 1:30, ei me vielä. Joo, on. Kyllä. Kylvetään toilla, jos onpa hyvä. Kylvetäänkö, käykö se sillä käristyksellä? Meinaatko se käydä sillä käristyksellä? Niin. Käydäänkö Joo, tule sitten. Niin sen jälkeen sitten. Niin, tule sitten kun joudut. Mutta lähdetkö sinne käristykselle? Ei niitä voida moittia siitä, että niin se oli kyllä parrassa kohdittu. Ja kaikki otettiin sitten, niin sitä koitettiin onkia taloa ja heti musiikat kyllä sitä kaikki kesäillat ja pyhättiin pikkukaloja, se syötiin kaikki tuommoiset
seipit ja säreet ja kaikki, kun niitä saatiin reppuun, niin kyllä ne vaan kaikki tuli syötyä. Joo. Ja sitten marjoja, kun niitä poimittiin kanssa silloin, joskus vähän ottivat sinne Suikosen kauppaan sitten niitä. Ja sitten ne emännät tarvitti kanssa, niin niille saatiin myytyä. Ja no minä muistan kerran, niin sitten kun meitä koko perhe lähti, sitten oltiin vielä muuttiin lapset kuin minä. Siinä pienessä siinä. Lähdettiin puolukkaan, siellä oli semmoinen massahakki sitten ja siinä oli melkein kilometrin matkaa ja semmoinen aika korkea kangas, siis semmoinen vuori oli siinä välillä, mistä mä se polku. Niin meillä oli silloin keväällä ottanut sianporsaan ja siis sian kasvat, niin se sika pyyti matkaa ja se oli meidän matkassa, kun käytiin puolukassa. Ja siellä se söi niistä mättäistä puolukoita, kun muutti ja katsoi aina, että vieläkö tästä kärsii jo. Ja siitähän tuli aikamoinen possu sitten. Mutta kun se on semmoinen maatiaissikoja ja muuta semmoisia, niillähän on se kärsä, tuommoinen pitkä torvi. Niin se oli hyvä puolukassa semmoinen pitkätorvinen kärsä. Joo. Niin oli erilaisia sikoja. Joo, ja se oli ihan niin kuin koira matkassa. Se oli siinä jalossa pyöriä. Ja ollen siinä, kun sanottiin, että nyt lähdetään, niin sitten sitä lähdettiin taas kotiin. Ja oli puolukoita niin paljon kuin jaksettiin kantaa. Ja tämmöisiä oli. Ja kyllä se, kun niitä marjoja Eimin kanssa on, kun se on vuotta vanhempi, niin me ja kerran kertareissua nyt kerran, kun katsoin, miten siellä kun oltiin mustikoissa, mustikkakorpessa sanottiin sitä, niin siellä oli mustikoita kovasti. Ja sitten porukassa oli sitten semmoinen, se on niin kuin raasohoitaja se Eimi vielä, niin se on semmoinen niin kuin vanhasta, mistä hän lie niin paljon löytänyt sitä, että se on siitä tehnyt sitten semmoinen niin kuin niin 200 markkaa oli niin siellä pussussa ja se perhana putosi sitten Eimiltä se siinä. Ja Sofitan sitä etittiin sitten monena päivänä sitten vielä jäistäpäin sieltä korvesta sitä. Seuraavana syksynä oltiin mustikassa ja siellä löytyi sitten. Kuulee, eikä se ollut pillaantunut se 200 markkaa. Eli 2 markkaa eikä satoja markkaa, eli 2 markkaa. Joo, että tämmöisiä sitä itkusuissa etittiin sitä, että kun nyt piti, se on Taipaleen summaa ja vietiin niitä mustikoita, niin sieltä saatiin se 2 markkaa sieltä niistä. Että voi helkkari, että kun Se oli 2 markkaa. Paljonko se nykyrahassa oli? Se on 2, mutta kun se on muuttunut tuo raha-arvo aina, mutta kyllä se iso raha se on se 2 markkaa olevinaan. Ja se ihan usein piti. Minähän sain ensimmäisen, minä olin 9 vanhana silloin, minä sain ensimmäisen tilin silloin. Ja se oli 2 markkaa rahaa. Kun on semmoinen juttu, että kun meillä oli semmoinen riihi ja sitten yksi semmoinen, joka teki niitä tukkilenkkiä, niin se hautui siellä riihessä ja sen poikansa kanssa väänti sitten siinä veisellä. Sehän tarvitsi sitten minua niin ja Eimiä, niin kun se otti syksyllä, niin se piti ottaa, että niitä juuria tulee siihen kanssa siihen kun se oli joka oli 2 metriä pitkiä närreitä ja että se juuri oli siinä ja se otti se vanha ukko sitten niitä sen poikansa kanssa, niin me kannettiin sitten semmoiseen paikkaan, missä hevonen sitten otti ne sieltä niitä. Joo, niin se sitten se tilinteko tuli, minä muistan sitä kuinka monta päivää me oltiin siellä, niin se teki 2 markkaa mieheen meille. Sitten se niin se palakka, minä olin
9 vanhana silloin, mä muistan. Ja se oli iso raha. Joo, niin se oli ensimmäinen tili, semmoinen. Ei siitä ollut mitään pidätyksiä. Paljon, niin, paljonko se maksoi, olit tuolla sotaväessä, niin paljonko se maksoi munkki? Mikä maksoi? Munkkikahvi. Oliko se? 25 penniä oli silloin, niin kahvikupin hinta ja munkki. Joo. On se raha-arvo muuttunut? Niin, se on raha. Se on muuttunut tuo raha-arvo niin monteen kertaan. Kirjapittoa siitä osti ja että miten se vaikuttaa jonkun tavaran ostoon se kuulee. Kyllähän sen pystyy katsomaan nykyään, että paljonko se olisi nykyrahassa. Ja kun se silloin kun se vaihtui nyt viimeksi, niin eikö se ollut sillä tavalla, että se markkako se vastasi 100 markkaa vai 10 markkako se täällä ollessa, kun se teki sen muutoksen, niin kun se inflaatio löi niin kovasti, että se meni arvottomaksi. Joo. Siitä otettiin nollia pois. Että se oli miljoonissa, niin kuin silloin kun Kenijoki osti näitä mettiä, niin se oli miljoonakauppojahan se oli. Joo. Se on niin kuin tämäkin tontti, niin eihän se ole oikeastaan niin kuin, se on melkein 500 000, niin eihän se ollut kuin oikeastaan kuin hetkinen. 50 000 vai 5 000? Niin se oli 25 000. Joo. Niin. Niin se oli. Se on. Mitä se vasta? Miten se oikein laskettiin saada? Mie kyllä muista sitä, että miten se